Mitä te olette tekemässä? Antamassa leivät sille. Kelle? Mä hei oon antanut kurkkuja ja banaania. Meepä Eero antaa. Sun pitää mennä lähemmäs. Kun se tonkki. Kato, nyt se näki sut. Sille pitää antaa pateja. Lauri, Eikö se menee tuon silmän? anna toisille. Eero, Isi. Lauri. Se tunki kun se meni sen silmän eteen. otatko sä Virva noin? Mä en voi. Mä näyttää kuvaa. Mä heitän nää. Pitäis sillä antaa muka 20? Noutan nyt kyllä. ในวันนี้เริ่มเวลา 19:30 นาทีนะคะสำหรับราคาของบัตรนะคะจะมีราคา200 บาทราคา500 บาทค่ะสำหรับแขกผู้เขียนท่านใดนะคะที่ได้ซื้อบัตรราคา500 บาทสามารถนำถามบัตรนะคะมาแลก Eero, se ei saa varmaan syödä niitä. บริเวณจุดจำหน่ายบัตร Se syö ruohoa. สำหรับโรงเรียนใดที่ประสงค์จะพานักเรียนเข้า